Sulla tänään on suomalainen perheyritys. Ollaan yhä edelleen kahden sisaruksen omistama. Ja kuten nähdään, niin ollaan levittäydytty Itämeren altaan alueelle. Sekä kuinka paljon meillä on näitä kemian käyttäjiä. Meitä on noin 14 000 kaiken kaikkiaan, josta vajaa 10 000 on täällä Suomessa. Eli aika moni täytyy osata jotakin myös kemiasta. Siitä me ei päästä mihinkään, että me otetaan 4 perustekijää tästä puhtauden ylläpidosta jotenkin erilleen. Siellä on se aina se mekaniikka, siellä on se aika, siellä on lämpötila ja siellä on vesi ja jollain lailla kenties sitten se kemia. Kaikki me tiedetään omasta ylläpitosiivouksestakin, että jos on kiire, niin mulla on vähän semmoinen rumakin sana, että sitten me laitetaan vähän niin kuin tuon itänaapurin tavoin lakastaan hiekkaa maton alle, mutta oikeasti se kiire, niin kuin tuossa äskeisessä tutkimuksessakin tuli esille, niin se on ikävä kyllä aika hallitseva osa-alue, joka jollain lailla maalaa tämän päivän sitten meidän arkielämää. Siellä ylläpitosiivouksessa, niin siellä on yleensä mekaniikka ja sitten siellä on se jotenkin kemia läsnä. Tässä painotan, että myös vesi on kemia. Se on kemiallinen yhdiste. Siinä ylläpitosiivouksessa, miksi niitä puhdistusaineita tarvitaan? Meidän tarvitsee aina lähteä miettimään, että mitä likaa me ollaan poistamassa. Onko se sitä pölyä vai onko se sitten sitä orgaanista likaa, onko se sitten jotain rasvalikaa. Meidän täytyy tietää ja osata jollain lailla analysoida sitä, mitä me ollaan tekemässä. Eli miten paljon me tarvitaan mekaniikkaa, voidaanko se tehdä koneellisesti, kuinka paljon se kuormittaa oikeastikin, se itse siivousmenetelmä. Samaten tuo pintojen vahingoittuminen, täytyy miettiä, että vahingoitetaanko me rakenteita sitten jostain muualtakin. Ja sitten se odotus siitä puhtaustasosta. Haetaanko me terveydenhuoltotilan puhtausasteita tai ollaanko me sitten jossain toimistoympäristössä. Ylläpitosiivouksen nämä perusasiat, millä pyritään ennaltaehkäisemään sitä kemian kosketussata. Tuossa äsken tuli esille myöskin se, että ihokosketus, hengitysteitse tapahtuvat altistumiset, niin oikeasti ne on ääritärkeitä asioita. Sen takia yhtenä tärkeänä osa-alueena on annostolilaitteet ja järjestelmät. Ilman niitä niin me emme pysty tekemään meidän työtämme ammattitaitoisesti ennaltaehkäistä juuri niitä jäämiä, esimerkiksi mitä pinnoille jää. Esivalmistelu on niin ikään hyvin tärkeä osa sitä kokonaistyötä. Miten me pystytään siivoustekstiilit käsittelemään koneellisesti, esimerkiksi pyykinpesukoneessa, ilman että meidän tarvii koskea siihen kemiaan millään lailla? Eli sulla ei ole sitä kosketusta, ei ihokosketusta, ja minimoit myös hengitysteitse tapahtuvan sitten kosketuksen. Annostelusta kohta tulee tuossa esille. Ja sitten siitä liasta riippuen, niin kyllä meidän täytyy jotakin siitä pH:sta tietää. Eli minkälaisella peruskemialla me lähdemme minkäkinlaista likaa irrottamaan. Annostelujärjestelmistä, niin ensisijaisesti halutaan, että ne on tämmöisiä suljettuja järjestelmiä. Luonnollisesti kohteesta riippuen, niin lähdetään ihan pumppupullosta ihan näihin suljettuihin järjestelmiin. Ja niin kuin tuossa huomataan, onko tämä semmoinen töhöty? On varmaan. Huomataan, niin itse asiassa tuolta, niin me saadaan suoraan käyttöliuos suoraan pulloon, jos me tarvitaan täsmällisesti johonkin kohteeseen vielä vaikka kostutustarvetta lisää. Pääsääntöisesti meillä aina kaikki siivoustekstiilit esikäsitellään ja ne esikäsitellään joko näin suljetun järjestelmältä suoraan esimerkiksi lattianhoitokoneisiin tai yhdistelmäkoneisiin tai sitten niin, että jokainen siivouspyyhe tulee joko pyykinpesukoneen kautta tai ne käsitellään siellä siivouskeskuksissa. Harvoin enää siivousvaunussa löytyy mitään kemiallisia pulloja muuta kuin ihan täsmä esimerkiksi tahran poistoa tai johonkin muuhun, mihin me tarvitaan sitten tukea.
jos semmoinen likakohde siellä on. Samaten se, että miten kemia, meilläkin kemian määrä kaiken kaikkiaan, se on vuosivuosilta toisaalta tippunut, mutta sitten taas kun sanotaan, että meidän toiminta taas on kasvanut, niin absoluuttista totuutta siihen, että onko kemian käyttö lisääntynyt tai vähentynyt, niin täytyy, tämä on positiivinen asia, koska liiketoiminta kasvaa, niin kemian käyttökin kasvaa. Mutta suhteessa siihen kasvuun, niin se ei suoraan korreloi. Ja se, että meillä on kaikista, anteeksi, niin kaikesta käytettävästä kemiasta, niin meillä on 87% on joutsenmerkittyjä tuotteita. Meillä on omat tuotesarjat, jotka on suunniteltu niin, että työntekijän ei tarvitse kosketuksiin joutua millään lailla tuon kemian kanssa. Ja joutsenmerkit taas omalta osaltaan on valvottuja tuotteita. Eli siltä osin me sitten, meillä tulee varmasti hyvä puheenvuoro tuolta Tukesilta myöskin, tulee myöskin sikäli, että miten kemikaaleja valvotaan Suomen maassa. Ja näin ollen meillä taas on ensisijaisen tärkeä se yhteistyökumppani, kuka on meidän ainetoimittaja, jotta me voimme luottaa taas siihen osaamiseen ammattitaitoon, joka sitten taas ketjuna menee sinne lopulliselle asiakkaalle, niille noin 10 000 käyttäjälle. Sitten kun puhutaan perussiivouksesta, äskeisessäkin tuli esille, niin sittenhän me tarvitaan järeempiä menetelmiä. Siellä ei enää riitä se, että me vaan sitä pintaa puhdista, vaan meidän pitää päästä pintaa syvemmälle. Siellä on niitä kalkkisaostumia, siellä on eritelikaa, siellä on sitä pinttynyttä rasvaa, tai sitten me mennään sinne terveydenhuoltomaailmaan. Ja silloin me joudumme turvautumaan siihen kemian puoleen, koska ikävä kyllä täälläkin monesti se aika on se kriittinen asia. Ja jos niistä 4 asiasta, mekaniikasta, ajasta, lämpötilasta, en voisi piirtää pyöreänä pallona. Jos joku osa otetaan pois, niin muiden osioiden täytyy täydentää se. Ja perussiivouksessa se on yleensä sitten monestikin se kemia. Mutta kaiken kaikkiaan tässä perussiivouksessa ja ylläpitosiivouksessa, niin näin oikeastaan nyt kronologisessa järjestyksessä siltä osin, että kun meillä alkaa kohde, niin se aloitetaan ennen kuin kukaan työntekijä sinne menee, niin se aloitetaan riskikartoituksella. Meillä on työsuojeluvaltuutettu, joka kiertää nämä kohteet. Ne saattaa kiertää ne jo myynnin vaiheessa. Silloin tarkastetaan kaikki riskit, mitä siinä kiinteistössä on, ajatellen sitä työntekoa. Sen jälkeen tehdään työohjeet tai viimeistellään ne työohjeet, huomioiden nämä riskitekijät. Ja tehdään se työn suunnittelu. Siellä mietitään myös ne likatyypit, joita ollaan poistamassa. Erilaiset kemialliset tekijät, ja tässä pitää huomioida se likalaatu sekä sitten ne puhdistettavat pinnat. Moni meistä ehkä tietää sen, että jo, että linoleumille ei kannata mennä vahvalla kemikaalilla, tai me pilataan koko linoleumlattia. Tai se, että me ei kannata happoa laittaa tuonne saumausaineisiin, koska sitten taas saumausaineet saattaa lähteä irtoilemaan. Ja nämä asiat meidän täytyy opettaa niille 10 000 työntekijälle. Ja me kaikki tiedetään myöskin se, että työvoiman saanti tälle meidän alalle on haastava. Se on tänä päivänä monelle muullekin alalle. Niinpä, kiitos tämmöisen työperäisen maahanmuuton, niin sen varassa ikävä kyllä meidänkin, tai ikävä kyllä, siis sen varassa meidän ala pitkälti tulevaisuudessa operoi. Ja tästä syystä meillä on rakennettu ihan strategiselle tasolle, tai strategisesti niin kuin menestystekijäksi on koko meidän koulutustoiminta. Meiltä valmistuu vuosittain noin 300 henkilöä ammattijohtaviin tutkintoihin tai jatkotutkintoihin. Se on meidän tapa hakea meidän alalle arvostusta, hakea motivaatiota, hakea
nuoria ihmisiä kasvuun tälle alalle, jossa työpotentiaali ei häviä mihinkään. Näin ikäinen koulutus on kaiken keskiössä myös kemiallisten osioiden niin kuin ennaltaehkäisyssä ja muutenkin sen koko osaamisen kehittämisessä. Meillä henkilö, kun tulee töihin, niin hän aloittaa verkkoperehdytyksellä, jossa on kemiaosuus. Se tulee kohteeseen, jossa käydään sitten palveluohjeet läpi, jossa on myös tämän kemian kokonaisuus. Sen jälkeen hänelle on erilaiset koulutukset suunnattu nimenomaan niihin toimialoihin, missä hän työskentelee. Ja tällä kokonaisuudella me otetaan sitten mukaan nelikatyypit ja erilaiset kemialliset tekijät, joka keskittyy tai jotka on oleellisessa keskiössä siellä siivottavissa kohteissa. Viimeisempänä asiana, mutta ei suinkaan vähäisempänä, on tuo työterveyshuolto. Voitte kuvitella, että 10 000 ihmisen, siis nyt mä puhun siinä suorittavassa tasossa olevien henkilöiden, työterveyshuolto ja työhyvinvointi on äärikeskiössä meidän yrityksessä ja se on pakko olla koko meidän alalla. Koska sitten taas ne riskit, joita saattaa olla, niin ne on aika mittavia sekä se osaamisen osalta että myös taloudelliselta riskiltä. Sen takia niin meillä on tämmöinen Soul Life-ohjelma, jossa hyvin, hyvin paljon keskitytään siihen työn tekemiseen ja nimenomaan niihin vaarojen ennaltaehkäisyyn. Joka kuukausi esimiestasolla, johtotasolla ja meillä ylemmän johdon tasolla seurataan meidän työterveyden sekä kulurakennetta että myös sitä oirekertymää, mikä siellä on. Ja jos siellä on jotain piikkejä, niin me pureudutaan niihin välittömästi. Tässä muutama kuva näistä suojautumiskeinoista, miten huomioidaan sitten siinä toimipisteessä, minkälaista sitten kohdetta ollaan tekemässä. Ja kiinnitän huomiota nimenomaan niihin jalkineisiin, koska ne on A ja O. Meillä on nimenomaan kielletty, muun muassa kroksit ei ole työkengät. Ja tämän myötä niin mä haluan kiittää omasta osuudesta ja toivottaa aurinkoista sekä päivää että kevättä. Ja katsotaan, millainen kesäkin meille sitten vielä tulee. Kiitos. Kiitoksia, Sari. Sarilta voi myös kysyä. Täällä mikrofoni on vapaana. Tuolta takaa löytyy ensimmäinen kysyjä, jos saamme sinne mikrofonin. Joo, olen Hannu Stolhammar sosiaali- ja terveysministeriön työ- ja tasa-arvo-osastolta. Olen pahoillani, että myöhästyn hiukan lähdöstä. Mutta heti mielenkiintoinen esitys kuulla. Ja kun mainitsit, että SOL ei ole pelkästään Suomessa operoiva, niin mä kysyisinkin, että näetkö niin kuin EU-tasolla, ei mennä sen pitemmälle tästä ympäristöstä, kulttuurieroja, miten työntekijä suhtautuu teidän peruskonseptiin, pitää huolta hyvinvoinnista ja pitää huolta siitä, että välineet tulee sopivasti käyttöön ja vielä suojaimetkin. Kiitos äärimmäisen hyvästä kysymyksestä. Joo, kyllä niissä eroavaisuuksia on ja en lähde niinkään sanomaan, että ne lähtee sieltä työntekijäpuolelta, vaan ne lähtee kyllä oikeastaan siitä arvostuksesta, että minkälainen siivousosaaminen kussakin maassa on. Ja juuri tuossa, kun tulin Tanskasta, ostimme sieltä yrityksen, joka on keskittynyt elintarvikehygieniaan, niin siellä jokainen työntekijä on ensinnäkin mies, toisin kuin suurin osa Suomessa on taas naisia. Ja sitten taas heidän kotitaustastaan, niin noin 1/3 tulee Suomesta ja muut tulee, ei Suomesta kuin 1/3 Euroopan alueelta ja sitten loput Euroopan ulkopuolelta. Ja näin ollen yhä edelleen se koulutuksellinen osio on valtavan suuressa asemassa. Ja tämä koulutusosaaminen on juuri yksi osaaminen, mitä me halutaan viedä myös näihin muihin maihin. Et sitäkin kautta tämä suomalainen koulutusjärjestelmä, koska meidän koulutustason vastaava johtaja Merja Oljakka istuu opetusministeriössä työelämävaliokunnassa, sitä vetää ja
se, että meidän pitää saada niin kuin työelämä konkreettisemmin myös valjastettua ihan sinne, niin kuin, että me saadaan tutkintoja ja tutkintojen osia, mutta myös tämä näin, että vastuu tästä EU-tasosta niinkään. Kiitos. Onko vielä kysyttävää? Kyllä on. Kysyisin, Sol on iso toimija ja me puhutaan kemikaaleista täällä, niin onko Sol kokeillut kemikaalitonta siivousta? On ja meillä onkin kemikaalitonta siivousta. Se riippuu ihan täysin kohteesta. Joo. Eli sekä pintamateriaaleista että sitten se, että minkälaista puhtaustasoa siellä haetaan. Ja sen lisäksi meillä on erilaisia koko aika tämmöisiä konseptointillisia kehityshankkeita eri asioiden kanssa. Kiitos. Tuosta edestä vielä yksi. Kiitoksia. Mainitsit, että teillä työntekijät ovat usein niin kuin maahanmuuttajia tai henkilöitä, joilla ei välttämättä ole niin kuin esimerkiksi suomen tai ruotsin kielen taustaa. Miten te koulutatte henkilöitä silloin, kun esimerkiksi on puhe kemiallisesta siivoamisesta, että he pystyvät lukemaan pakkausmerkintöjä, käyttöturvallisuustiedotteita? Eli miten tämä turvallisuusasia hoidetaan? Joo. No, meillä on oikeastaan kaksikin tapaa. Ensinnäkin valtaosin me koulutetaan englannin kielellä tänä päivänä, varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla. Sitten toinen on, niin me ollaan kiinnitetty ja keskitytty kehittämään meidän tämmöistä, millähän nimellä tämä nyt on, mutta tämmöistä vaikeammin oppivien henkilöiden opetusta. Eli meillä on myös opetuksessa selkosuomi. Ja sitten on myös kuvakkeet ja sitten meillä on myös onneksi, meillä on henkilöitä, jotka osaa sitä kieltä, niin meillä on myös tämmöisiä tulkkihenkilöitä, jotka ovat sitten kääntämässä. Ja se on hirmu tärkeää, että työntekijä ymmärtää ja se halutaan varmistaa, että kysymälläkin, että monesti kysytään, että kerro minulle, miten sinun kuuluu nyt tämä tehdä. Ja sillä varmistetaan se ymmärrys. Kiitoksia, Sari. Kiitoksia.